Moi! Ja tänään pelataan Halloween-peliä, eli etsitään pääkalloja. Eli jokainen saa parin ja sitten parin kanssa lähdetään etsimään pääkalloja. Ja sitten se, kenellä on eniten pääkalloja, niin saa koristella Mystikin teeman mukaisesti, eli Halloween-teeman. Pelaajina täällä on minä, eli Lilia, Peppi ja Amali, Ronja ja Molla ja Iiris. Nyt me vien Mystikin tonne tarhaan takas ja sitten lähdetään etsimään pääkalloja. Ja parin saa valita itse. Parit on minä ja Iiris, Molla ja Roni, tietysti Peppi ja Amali. Ja etsintä lähtee N-Y-T. Nyt! Tule Peppi vauhtia! Mennään me vaikka etsii päätallista. Kato Molla, Albuksen päällä on yksi pääkallo. Yes. Onks täällä mitään? Ei täällä oo Peppi. Ai ei oo. Katsotaan vielä vähän tarkemmin. Täällä on kyllä Amalia tossa alhaalla on. Täällä karsinassa ei oo yhtään. Ei me löydetä mistään. Kato Ronja, tuolla on yksi. Täällä on yksi. Ja tuolla on myös sepä pikkupupu. Iiris, täällä haamun alla on yksi. Siinä on täälläkin. Ei oo täälläkään mitään. Mut tässä on. Miten sä löydät noi kaikki, mut mä en löydä mitään? No kun sä kävelet noitten kaikkien ohitte. Täällä on Ponitallin purujen seassa yksi tämmönen pääkallo. Peppi, mä löysin yhden. Vau, onpa hienoa. Mä löysin viimeisen, se on tää ruohikossa. Me saatiin vaan 2, niin me taidettiin häviä. Me saatiin 3, me saatiin 5. Jee, me voitettiin. Noniin, nyt te 2 saatte koristella Mystikin niin paljon kuin te haluatte. Tää on vielä vikaksi sitten Mystikistä hienoja Halloween-kuvia. Teillä on aikaa puoli tuntia, koska sitten ainakin kerkeette tosi hyvin. No juu, puolesta tunnissa kyllä kerkee vaikka mitä tekemään. Mä voin hakea kaikki tarvikkeet, niin hae sä Mystik. Okei. No niin, nyt me saatiin Mollan kanssa haettua nää tavarat, mitä me laitetaan Mystikin päälle. Ja nyt kun meillä on puoli tuntia aikaa, niin tässähän kerkee hyvin laittaa noin kaikki tän päälle. Nyt me aloitetaan tästä vähän niinku hämähäkin seitti, ei se nyt ihan oo, mutta niinku laittaa sitä tohon Mystikin päälle. Nyt laitetaan vielä vähän lisää tota. Me laitetaan vielä hiukan näitä pääkalloja, mitä me löydettiin. Nyt me saatiin Mystikille nämä kaikki päälle. Ja Mystikistä nyt ei tullut mikään maailman hienoin, mutta on se nyt jonkunnäköinen Halloween-hevonen. Sitten otetaan vielä parit kuvat Mystikistä. No niin, kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!